Minä pentelen, minä olin maailman tiellä. Minä loisin sun tuohon! Okei, rauhan, sä oot mun siskon vainon. Eikö siis joo? No, mitä sinä nyt teet? No, anna sulle mun kaunis siskon vaino. Ah. No niin, iltaa me olemme täällä haastattelemassa Ilma Vaivaista. Tuo hakkainen Mistä saitte idean takoa tämmöisen esineen? No, Vänökiltä. Jaa, kuka sen vanha? No, en mä tiedä, mutta se vaan tuli sanoa, että mun pitäisi tehdä semmonen. Mulla on ihan Vai niin? Mikäs tämä on? vasa. Miksi te vasavalta oot siitä? Että saa sen muodon siihen. Millä te kuulennatte sen? No tällä pömpelillä tässä. Selvä, kiitos. Cut! Nyt se tulee se Sampo mikäli, että minkä se Vänökkä. Vai vitsi, siitä pitää sieltä. Mä mäkkään siitä sinä, sekin juo. Onkohan se jo nyt valmis? Voi vitsi, taas väärä, eikö meidän Vänökki mäkkää. Se on vaan. Jos ei on, niin kapu. Siinä se on se. Mikä se oli? No ihan. Marja-Reetta löytää puolkan, syö sen ja tulee raskaaksi. Terve tyttö! Koka! Minä puolukka pöydällä! Ai, terve! Hei, söisitkö mut? Mä pääsisin vähän jutskalle. Joo. 9 kuukautta myöhemmin. Oi. Oi ei. Ja näin syntyy Karjalan kuningas. Ja kingi on syntynyt! Tän. Sieltä saapuu Karjalan kengi tapettavaksi. Nyt se Karjalan kengi kuollut. Ja tämä oli Kalavale. Hello everybody, my name is Verka Serduchka. Me English Nick Verstein. Let's speak then. Sieben, alulu, 7, 7, 1, 2. 7, 7, alulu, 1, 2, 3. 7, 7, alulu, 7, 7, 1, 2. 7, 7, alulu.